Mitäs sinä puuhailet? Kaikki sujuu niin hyvin, että Flim ja Flam myönsivät ylennyksen. Tein juuri ensimmäiset kauppani. Eikä enää mitään pukuleikkejä. Tämä taas on uniformu. No jos niin sanot. Mietin ennen, teinkö jotenkin väärin, kun esitin ihmeparantumista. Siis käytännössä valehtelin siitä lääkkeestä, mutta kiitos sinun. Käsitin, että rehellisyys ei aina ole kaikkein järkevintä. Kiitos minun. Eikä siinäkään vielä kaikki. Kyllä vain. Eikä se ole edes mitään lääkettä. Tiedän, koska autoin tekemään sitä. Näin kun Applejack pelasti Grannin ja myönsi sitten vielä valheensa. No, silloin ymmärsin, että sain ponit uskomaan olemattomiin juttuihin. Usko voi kannustaa tekemään vaikka mitä. Mutta jos se perustuu valheeseen, lopulta se voi johtaa pahaan pulaan. Kiitos Applejack. Minä sain tämän epärehellisesti. Se oli virhe. Enkä enää tee sellaista. Haluan antaa sen sinulle. Muistona siitä, miten autoit minua näkemään totuuden. Enpä tiedä. Ei hätää. Etsin sen ponin, jolle myin tehotonta juomaa ja annan hänelle toisen tämän tilalle. Lupaan sen.